Hei, mutta pinne. Ei varmaan rullasti tuolla. Tää oli ypärpleitä. Pihkoilla. Kato. Ei hullumpi nyt. Mites tohon noin kolmoseen vielä? Tohon noin tai keskelle. Liian myöhäistä. Ai vittu, on linjaa nyt. Nyt on linjaa. Hei. Nyt rotikkaa päätyriniin. Rotikka päätyy. Ei luuta nyt. Ei luuta nyt. Mä keskellä 3 äksellä. Rotikkaa! Saatana. No joo, satanen. Kyllähän me taidettiin sit olla omilla nyt. Me ollaan omilla nyt. Ai vittu, kun kokkaa vielä tohon keskelle. Tohon keskelle vielä, niin ai saatana. Keskelle 3x. Anna vielä. Anna. Nyt vittu sekoo. Nyt vedetään päätyy. Maksit. Nyt vielä pari 3x sinne. Heilautan nyt, saatana. Kerran kerrasta. Kolmoseen. Kuku antaa paskaa. Rotikkaa alkuun nyt. Rotikka! Pinkki! Saadaan ämmät, paljon se on? Ja näin vittu, tonni äksää! Häh? Moro Facebookki, ja näin vittu, hiihdä! Ei, joka vitun huntti, ja samaa paskaa.